No hyvää huomenta. Nyt on torstai ja taitaa olla hetkonen, vai onks tänään nyt jo perjantai? Niin joo, no anyway, tänään on siis niinku tää nyt heinäkuun viimeinen viikko ja mäpäs veikkaan, että nyt ollaankin jo tavallaan niinku jo perjantai päivän puolen ja et mä rohjun tämmöisessä verkkokeinus, jossa mä sitä nyt sit äsken muistanut sanoa, kun mut puuttuu. Tai on nyt jo pari kuukautta ollut pulhaa tällaisesta tarkkaavaisuus- ja keskittymishäiriölääkkeestä. Niin se on nyt freelance-toimittaja Juha Seekin, joka on tämän verkkokeinun levitellyt tänne metsään. Ja et me ei ollakaan nyt tällä kertaa ihan mistahansa metsässä, vaan me ollaankin tultu tämmöiseen hämäläisiin pyhää, muinaisen pyhän lehtoon tänne Janakkalan kirkon lähelle. Ja oikeastaan melkein ton myös niinku Janakkalan melkein niinku kotiseutumuseon pihaa. Et tuolta kun nyt näkyy peltoaukeat tuolla vähän kauempaa noitten puitten lomasta, niin tossa välissä tossa alla kiemurtelee muuten myös tie. Ja Janakkalan kirkkokylän koulu jääkin nyt tästä katsottuna tuonne kotiseutumuseon taakse. Tai että tässä nyt on yksi osa tätä kotiseutumuseoa, mutta tuolla nyt sitten on niinku niitä, että tuolla on ne kaikkein suljetuin osa, vaikkei tää nyt niin hirveästi kaikki muokkapaikat on auki, edes toi savupirtti. Mut et toi tie johtaakin nyt, että toinen seuraava mäki tuolla, niin se on Janakkalan kirkkomäki. Ja et kun tuolla nyt näkyy sitten ton pihden pellon takaa tuollaista aitaa, niin sehän onkin hautausmaan kiviaita. Ja kun mä tästä nyt vähän zoomaan, niin paitsi toi linnunpönttö, niin siellä varmaan saattaa nähdä vaikka muutama hautakivenkin tuot puitten lomasta. No nyt tuot just tulee auto tuot kirkot päin, mäkeä pitkin, toi ääni johtui siitä. Tässä on kaksi tällaista mäkeä. Mä luulen, että toi kirkonmäkikin on kyllä ollut niin kuin näitä hämäläisten vanhoja pyhiä paikkoja. Mut et siinähän nyt ei sit oo tietysti noin uhrikivi jäljellä, tai sit ne on käytetty hautakiviksi. Mut et tässä lehdossa, jos me nyt ollaan, ja mehän ollaan tosi ihan lähellä Kernaalan järveä ja sit Hiidenjokea, joka sieltä laskee Vanajaan, ja oikeastaan se Hiidenjoki sitten ennen kuin se laskee tuohon Kernaalajärveen, tai mun mielestä se on nyt edelleen Hiidenjoki. Se on, kun se siihen jatkuu, laskeekin tuolta Vanajan ihan latvavesiltä, et sieltä kautta nämä muinaiset hämäläiset kulki tuonne merelle. Et meri on rottu silloin Vihtiin asti, ja et sitä ei tarvittanut vienet kiskoa pitkääkään matkaa siihen Vihdin merenlahteen silloin ennen tämän kristinuskon tuloa. Me hämäläiset nyt vielä ihan omin päin ja hoidettiin toi ulkomaankaupamme ja sellaista. Ja taidettiin pärjätä siinä aika hyvin. Ja muuten nyt ainakin oltiin kovia kundeja, kun meillä oli hallussamme ihan maailman paras luontainen linnavuori. Se on siellä Rapolas. Että siellähän me nyt sen juurella jo käytiin tavallaan niinku käytiinkin siinä Sääksmäen kirkolla. Mutta nyt ollaan Janakkalan kirkon lähellä, täällä muinaisen Hämeen valtakunnan toisessa päässä. Ja mä koitan tossa nyt zoomata, mutta ei taida tosta ehkä puitten läpi sillä erottuu. Mutta tuollahan on sitten niinku noitten peltojen takana, tuolla Hakoisten kartanon mailla, myös Hakoisten linnavuori, joka on sellainen, no nyt mä taisin osaa siihen ton kameran. Se on tuolla siis noiden puisten runkojen takana. Et nyt kun mä tonne oikein zoomaan,
niin siellä nyt näkee sitä rinnet. Mutta se on tuommoinen terävälakinen, vuoren tyylinen, että kun se maailman paras luontainen linnanvuori, se rapola, että sehän nyt muistuttaa pikemminkin kuin kaksi tulivuorta vieläkään. Että siihen harjuhoidon on sillä kohtaa sattunut syntyä kaksi semmoista supaa. Ne syntyy tällaiset supat sillä lailla, että silloin jää sulaessa sitten jääkaudessa.